Moi, se on VRTTP-prototype. Ja tänään tapahtui, ei mulle onneksi, mutta jollekin randomille tapahtui sellainen moka, minkä se tulee muistamaan koko loppuelämässä. Sanotaanko näin, että itsepäisyydestä sakotetaan, ja tässä tällä hetkellä aivan helvetin pahasti. Mä olin tänään tuossa läheisessä laskettelukeskuksessa. Mä olin siellä kuvaamassa. Mulla oli tarkoitus kuvata mun kaverille semmoista pikku prokkisvideossa, se halusi niinku lumilla jotain mun nauhalla ja näin poispäin. Mä olin sitten sellaisella parkilla, se tuli sinne siis pakettiautolle. Mä mentiin vähän kauemmaksi sen takia, koska mulla oli siis ihan iso kokoinen kamera, niin mä halusin niinku katsoa sen siinä vaiheessa, niinku, että se toimii ja näin poispäin. Katsoa sen rauhassa, että kaikki on kunnossa. Ja sitten lähtee vasta kuvaan. Sinne tuli sitten joku tämmönen luokka yhtäkkiä, niitä oli tarkoitus tulla opettelemaan. Ne on ilmeisesti joku toinen mediaviestintäluokka, mikä täällä on. Niitä oli tarkoitus tulla katsomaan sitä, että mitenkä käytetään niinku Phantomin tällaista lentokameraa. Niillä oli Phantom 3:n kamera. Mä olin siinä hetkellä, mä olin yksin oikeestaan, niin sit kun ne tuli yllättävän lähelle siihen muhun se niinku ryhmä, niin mä kysyin sit siltä ohjaajalta, jolla oli tää lentokamera, niin mä kysyin sitten siltä, niinku ihan kohteliasti silleen, että kun mä oon itekin mediaviestintäalalta, niin haittaako sitä, jos mä jään seuraamaan tälleen niinku yhtenä opiskelijana periaatteessa tässä tapauksessa. Niin sanoo mulle heti, että totta kai saat jää seuraa, että siitä ei mitään haittaa. Mä jään sitten seuraamaan tilanne. Sillä aikaa sitten, kun se asenteli sitä kameraa siinä, se äijä, niinku sitä Phantomin kameraa, niin se niinku, siinä oli niin sanotusti vapaa-aika. Siinä oli se luokka koolla ja mä sitten siinä laittelin sitä omaa kameraa sinne lähistölle, niin mä kuulin, kuinka sillä luokalla oli yksi semmonen tyyppi, joka koko ajan puhuu siitä, että kuinka paljon sillä on kaikkea enemmän kuin muilla, kuinka se on kaikkia muita parempia ja näin poispäin. Eli toisin ottaen semmonen itsekeskeinen kusipää, joka koittaa saa huomionsa itsensä vaan sillä, että se kertoo valheita siitä, että kuinka sillä on kaikkea enemmän kuin muilla. Ja se luulee ilmeisesti, että ihmiset arvostaa sitä ihminen enemmän, vaikka se tekee ihmistä se vastakohan. Ja sitten niin kuin selitti ihan mennen tullen se huomasi, että mulla on GoPro-kamera, niin se kysyi mulla heti, että onko 4K-kamera. Mä sanoin, että ei kun 3+ sen takia, koska vittu, niin kuin, mä en pysty oikein siinä mitään järkeä, mulla olisi kuvata 4K, koska mä en saa loppupeleissä niin hyvää formaattia pihalle oikeastaan. Niin se sitten alkoi heti sanoa, että joo, mulla on 3-4K GoPro-kamera. Mä vaan sanoin, että jaa, mutta mä tiesin, että se on valhetta ensinnäkin. Sitten se opettaja sanoi, että joo, että täälläkin on yksi 4K GoPro-kamera, mikä oli kiinni siinä Phantomissa. Mä en oikeastaan itsekään tiesi sitä ihan tarkalleen, että miksi siihen Phantom 3 laittiin 4K-kamera, erillinen 4K GoPro-kamera kiinni, koska siinä on jo 4K-kamera. Mutta kuitenkin tää oli joku tämmönen modas siihen ja en mä sitä kysely sen enempää, siihen on varmasti syys. Lähetään nyt ensimmäisenä siitä liikkeelle, että Phantom 3:n hinta on halvimmillaan 1395 €. Ja sitten vielä toinen on se, että se GoPro 4K-kamera hinta on 480. Siinä oli kulma vielä jotain pikku modauksia, että siinä oli kulma isompi akku, mitä se ohjaaja oli laittanut. Se oli lähelle 1600 € niiden modauksien kanssa se kamera siinä kunnossa, millä se sillä hetkellä on. Tämä ohjaaja sitten kysyi siltä niin kuin ilmeisesti vitsillä, silläkin alkoi ilmeisesti vähän kai menemään järkeä, se halusi vaan hiljaiseksi tämän muksun, niin se kysyi sitten siltä muksulta, että haluaisitko sä sitten lennättää tätä DJ tai tätä Phantom 3:n kameraa, kun sä näet tietävän kaikesta kaiken ilmeisesti, niin haluatko sä kokeilla, että niin kuin, haluatko sä näyttää meille, miten tää kameraa lennetään? Muks oli eka hiljaa vähän aikaa, mutta sit se tajus, että niin kuin, se tajus sen, että kaikki tietää sen puhuvan vaan paskaa, jos se perääntyy, niin sit se, siis se oikeesti niin kuin, teki suoraan tällaisen liikkeen. No totta kai mä voin näyttää, ei siinä ole mitään ongelmaa. Sanoin just noin, niin mä oon aina ajatellut, niin kun, että jos noin sanoo, niin se heitetään läpällä, mutta se äijä oli ihan tosissaan. Sitten tää opettaja oli vähän aikaa hiljaa, se niin kun, ilmeisesti, niin kun, se katso mua nopeasti se ohjaaja, mä heilutin päätäni vaan tälleen. Ja sitten se ohjaaja ilmeisesti päätti, että vittu ihan samaa, ja sanoi, että sä sitten kokeilit kanssa tätä kameraa ensimmäisenä. Sitä kameraa siis ei oltu vakuutettu mitenkään, se sanoo se ohjaaja kanssa siinä tunnin alkuun, että se itse lennättää sitä eka, ja sitten se katsoo, niin kuin, että kenen se antaa lentää sitä sen takia, että se on itse maksanut se ohjaaja sen kameraa, että koulu ei ole niin kuin rahoittanut sitä mitenkään tai mitään vastaavaa, että se on itse maksanut yli 2 000 € tästä koko setistä ja se ei halunnut, että se menee rikki. Kuitenkin se sitten antoi sille se ohjaimen käteen, sen Nikko-auto-ohjaimen niin kuin näköisen ohjaimen käteen tälle ukolla ja sanoi, että lähdepä lennättämään sitä. Mä en niin kuin oikeasti ymmärrä, siis mä voin näyttää. Tässä olisi teillä niin kuin olisi nyt mukaan se Nikko-auton näköinen ohjaaja. Tässä lukee up. Ja tässä lukee down, ja siinä on semmonen Nikko-auton näköinen sauva. Niin sillä kesti minuutti tajuta, että miten se pääsee ylöspäin sillä vitun vehkeellä. Ja ohjaajan täytyy sanoa sille vielä, että mistä se lähtee menemään. Se sanoo vaan, että siinä vasemmalla puolella on semmonen up-juttu. Kun sä lähdet vääntämään sitä neulaa siinä ihan ilmiselvästi, miten siinä näkyykin, niin se lähtee liikkeelle siinä. Tää muksu oli sille muksu sanoi siihen jotain, että joo, kyllä mä sen tiesin, mutta mä vaan kattelin jotain asetuksia. Se on hienoa, että siinä ei näe mitään vitua asetuksia siinä ohjaamissa. Se lähti lennättämään sitä, se piti sitä vaan paikallaan ilmaistaan kameraa.
Ja ohjaus sanoi niinku silleen, että lähdepä sitten lennättää sitä vähän tuonne kauemmaksi. Se niinku katto pädistä koko ajan kuvaa, nähtiin missä mennään se kamera, mutta ainoa ongelma tuli siinä, että tämä muksu oli koko ajan niin eessä siinä pädin luona, kun se lähti liikuttaa sitä, että kukaan muu ei nähnyt mitä se tekee. Ja se ohjaaja sanoi sitten silleen, että lähdepä lennättää sitä tuonne vähän nurkan taakse ja katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Seuraava asia, mitä sillä kuulukin sitten oli se, että yhtäkkiä kuului semmoinen ääni, että propellien katkeilua. Sitten semmonen ääni, että joku osuu puuhun ja sitten kuului semmonen tömähys, että jotain tippuu alas. Ja tässä vaiheessa kaikki tajus, että se lennätti oikeesti minuutin vittu sitä vitun paskaa laitetta, nyt se on rikki. Kaiken lisäksi tää muksu vielä sanoo, kun kaikki oli lähdössä niinku katsoa, mitä nyt tapahtui, niin tää muksu sanoo jotain, kun kaikki näkyy, että siinä pärissä näkyy vaan musta, niin se esitti, että se liikuttaa koko ajan sitä tälleen. Sitä helvetin fantomeja sanoo vaan, että joo, mä lennän tämmössä pimeässä kohdassa, että älkää menkö vielä, että kohta se tulee näkyviin. Vaikka äsken just kuului se, että se tömähtää näin päin ja toinen, että hei miettikää, kello on vittu 11 aamulla, kirkas sää. Ja et, mä aloin niinku ekana miettimään sitä, että mistäkään helvetistä sä löyt pimeyttä tähän aikaan vuodesta niin aikaisin. Että saa olla melkoinen pimeyden ruhtinas kyllä se ukko. Ohjaaja vaan pyörätti silmään ja sanoi, että joopa joo, mennäänpä katsoa mitä tapahtuu. Sieltä löytyi Phantomi kolmessa osassa. GoPro oli paskana, että kokeiltiin saa sitä käyntiin, ei mitään. Katottiin puuhun, puussa oli raapimon jäljet, löytyi myös katkenneet siipien osia löytyi sieltä. Sitten toinen puoli siitä koko vitun romusta oli niinkun puun niinkun oksan päällä. Yksi puoli oli alalla ja sit se oli mennyt siitä, se yksi niinkun toinen puoli siitä keskeltä oli vielä mennyt niinkun kahtia. Ja mä en ymmärrä miksi mun webcam alkoi lakaamaan tossa. Phantom oli kolmessa osassa, GoPron niinkun pelkästään linssi oli ihan vitulla. Se pieni näyttö, mikä tässä GoPro-kamerassa, mulla on oma GoPro tässä, niin tää koko näyttö, se oli kokonaan niin irti tai jotain vastaavaa, se oli vaan ihan paskana koko laite. Muksuhan meni ihan tulipunaiseksi, kun se näki se, että mihin kuntoon se on ajanut se, ja sit se meni vielä punaisemmaksi, se alkoi oikeesti muuttaa itsensä väriä turtlesiksi siinä vaiheessa, kun se ohjaa sen, että sä tiedät, mä oon ite maksanut, tai eli sä tulet maksamaan tän mulle. Ja ottaa kuulemma heti ensimmäiseksi henkilökohtaiseksi asiaksi siitä, että se ilmoittaa sen kotivanhemmille siitä, että tämä muksu on yli 2 tonnia sille opettajalle pystyssä. Mikä on ihan kunnioittava päätös sen takia, että se ohjaaja kysyy vielä siltä muutamaan otteeseen, että ootko sä varma, että sä haluat lennättää tätä kameraa, osaatko sä muksu väittää, että joo, joo, joo. Kaiken lisäksi vielä tää ohjaaja sanoo sille, että sähän tiedät, että sä tulet itse maksamaan tai jos sä lennättää jonnekin vittuun. Oppilas sanoo siihen vielä ihan kaikkien kuulle, että kyllä se tietää, että se osaa kuulemma lentää sitä. Eipä osannut, muksulle tulee 2 tonnin lasku tästä. Ja sen pitää kuulemma maksaa. Se ohjaaja sanoo, että se ottaa se vittu vaikka lakiteit, se ottaa siltä sen 2 tonnia. Et omaa tyhmyyttä oli. Ainut asia, mikä mua tässä niinku mun mielestä oli negatiivista, niin oli se, että mä en päässyt lennättämään sitä kameraa. Sellainen story, että mihin itse pääsis ajaa. Elikkä mä voisin tähän loppuun antaa teille sellaisen neuvon, että itsekkyys voi johtaa siihen, että saat jollekin 2 tonnia velkaa. Joo, tää oli hyvä. Mä pidän.